No niin, ja jälleen kerran vähän lisää Arrow-video-uutuuksia on tässä meillä tänään käsittelyssä. Ja tänään puhutaan tämmöistä elokuvasta nimeltä FX, murhatilauksesta, ja FX2, murha taas tilauksesta. Ei vaan, koska se on pelkkä murhatilauksesta toki. Tää oli 91 vuoden elokuva, ja tää oli, toisinpäin, 91 ja sitten tää oli 86 vuoden leffat. Ja tämähän on tämmösiä vähän niinku NS-semiklassikkoja. Joo, siis se eka oli sellainen niinku pikku menestys jopa, että... Joo, ja mä muistan silleen, että siis mä oon nähnyt nämä silloin, kun nämä on tullut telkkarista. Mun mielestä tää oli, siis mä en nyt kyllä yhtäkkiä nyt muista, että minä vuonna nämä olisi tullut, mutta niinku, sillä että niinku, tää oli semmosia filmejä, joista koulun pihalla puhuttiin, että katsoiko se filmi, se missä oli se erikoistehosta. Joo, ja sitten mä aina... tämän Brian Dennehin, joka siis oli Rambossa, se kusipääkyttä siinä, niin sitten niin hän on, siis mä aina häneltä toisen leffan mainitsen, niin tämä. Niin, FX, joo. Ja siis elokuvahan kertoo sitten tästä erikoistehosten äijästä nimeltä Rollie Tyler, tämmönen australialainen äijä, jota näyttelee oikein elämän australialainen, eli tää... Brian Brown, joo. Joo, mies on erittäin tunnettu kasvo, jos olette semmoisen elokuvan nähnyt kuin Cocktail. Cocktail, ja on se monessa muussakin leffassa. On, mutta siis sanotaan Cocktail on varmasti ehkä semmoinen, mistä hänet niinku ehkä parhaiten muistetaan. Ja ehkä semmoinen, mistä mä muistan sen niinku ekana. Joo. Tiedätkö, että minkä mä oon mahdollisesti nähnyt, ja sitten se on tää. Ja sen jälkeen, että hei joo, tässä on tää Cocktail-äijä on kanssa tässä näin. Mutta Rollie Tyler on mestari erikoistehosten ekspertti, ja sitten tää elokuva alkaa sillä lailla, että on tämmönen mafia-ammuskelukohtaus jossain ravintolassa, ja käykin ilmi sitten, että se onkin vaan elokuvakohtaus, ja ohjaaja huutaa, että cut. Sitä mä en ikinä ymmärrä, että niinku, minkä takia, aina kun kuvataan elokuvaa, tää on niinku monessa leffassa on se, että kuvataan niinku, että joku kuvaa elokuvaa, niin sit se niinku, ensin niinku annetaan ymmärtää, että se on osa sitä elokuvaa, ja sitten se niinku joku huutaa cut. Niinku, ikään kuin joku tekisi niinku nää niinku yhdellä otoksella tämmöiset vaativat niinku ampumat. Kyllä, joo, siis se oli ihan vitun älytön kohtaus vielä kaiken lisäksi. Silloin mekin, kun me kuvattiin leffoja, niin mekin tehtiin yhdellä otoksella niin semmoinen, tiedätkö, 20 ihmisen joukkotappelu. Joo, ja sitten veripanoksia joka paikkaan. Ja sitten lopussa jo menee joku, cut, okei, hei, sori, otetaan alusta tää. Oliko se niin, että se niinku räjähti myöhässä tai jotain? Ei, se oli sitten tässä jälkimmäisessä, mutta ei mennä vielä siihen. Mutta joo, tosiaan, Rollie Tyler on erikoistehosten mies, ja sitten toi semmoinen joku salainen palvelu, FBI, CIA tai joku semmoinen. Niin pyytää siis lavastamaan silminnäkijän murhan, että saadaan uskottava kuolema hänelle ja saadaan semmoinen uskottava sitten myöskin suojeluprojekti hänelle, mutta vituikseen se sitten menee, koska näyttää pahasti siltä, että Rollia sitten lavastettaisiin niinku oikeaan murhaan syylliseksi. Joo, eli nämä olikin sitten nämä agentit, ei ollutkaan ihan puhtaat jout pusseissa tällä. Ja tässähän tulee hyvin tällainen tyypillinen, se tämä vähän niin kuin film noir-mainen tämmönen mies pakosalla, mutta yrittää samalla todistaa syyttömyytensä. Niin. Mutta tässä on kuitenkin erikoisena suolana on tässä siis se, että tämä on vahvasti sellainen kuin tämmönen erikoistehosten maailmaan sijoittuva, että niin kun, sillä Rollilla on paljon näitä erikoistehosten propseja siellä himassa, ja näitä käytetään sillä ihan hauskasti. Joo, siis kun on, sanotaan vähän semmoinen MacGyver-mainen ote tässä. Just näin, se oli se mikä niinku lapsenakin viehätti tässä sillä että tämä oli vähän niin kuin MacGyver, mutta oikeastaan vielä vähän siistimpi, koska tämä on semmoinen erikoistehosten äijä, että sillä on kaikkea niinku tämmöisiä cool, siis just semmoisia, miten niinku killi voi niinku innostua. Niinku, se oli kyllä ihan vitu hyvä se itse se niin sanotusti se murha, se oli ihan vitu verinen. Joo, siinä siis oli kaikki naama räjähti ja mitä kaikkea. Joo, siis se on niinku hämmästyttävää, tai se jotenkin hämmentävää, että niinku 80-luvulla kun tämmöisiä elokuvia tehtiin, niin siis tää on selvästi tää juoni ja tää vetovoima on niinku selvästi silloin niinku killeille. Mutta silti tää on niinku, tässä kiroillaan ja niinku on tämmöisiä verisiä kohtauksia. On. Ja siis yllättävän rankka. Siis aihehan on siis yllättävän rankka. Ja sitten se, että niinku ja sitten sä tunsit, että se jätkä oikeasti pelkäsi. Ja sitten sillä oli tarve, niin vittu, ihan aito tarve niin puhdistaa se maineensa, vaikka niin kuin, hän olisi voinut vaikka hetken odottaa. Ja plus niin kuin, sekin oli niin kuin, periaatteessa niin kuin, olisi voitu kirjoittaa sen ympärikin, mutta se sen tyttöystävä, se ammutaan. Niin se ammutaan, niin kuin, siis sillä että niin kuin, se on ihan niin kuin, tiedätkö, sivullinen uhri tässä. Niin, mä luulen, että se oli se käänteen tekevä hänelle siinä, että hän niin kuin, lähti jopa vähän niin kuin, kostamaan asioita, vaikka niin kuin, suorasta kostosta missään kohtaa ollut kysymys. Joo, ja tää on ehkä mun mielestä vähän sellainen kuin
en mä tiedä, ehkä voisiko tää olla vähän tunnettu filmi, siis sillä lailla, että niinku, ei tästä yleensä ihmiset puhu kyllä. Ei. Ja siis en mä nyt väitä, että tämä on mitenkään klassikko eikä mitään, mutta niinku, siis mä sanoin, että niinku tällainen 80-luvun tällainen jännäri rikoselokuvien genressä, niinku tää on siis sillä niinku aika lailla todella hyvä. Niin, ja siis uniikki niinku, tää on vähän semmoinen unohdettu pikkuklassikko. Vähän niinku sellainen kulttiklassikko. Niin, joo, ehkä kultti voisi olla parempi. Kultti, jota harvat on nähnyt tällä. Ehkä tää voisi olla niinku siinä mielessä parempi. Ehkä näitä erikoistehosta juttuja voisi enemmänkin tässä viljellä kyllä sitten, että paljon tämmöisiä viittauksia on elokuvia, mitä ei ole olemassa ja tällä, mikä on sinänsä ihan hauskoja ja näin. Ja kyllähän se niinku hyödyntää sitten näitä taitojaan sitten siellä lopussa varsinkin, kun se sitten hyökkää. Ja tässä oli ihan hyvä taka-ajokohtaus ja tällä. Ja Brian Dennehy mun mielestä tää... Se on kyllä hyvä, ei. Joo. Siinä on semmoista eräänlaista semmoista niinku karismaa. Joo, siis on. Sitten mä en muista, siis mä oikeasti muistin, että se on tässä isommassakin roolissa. Se tulee puolessa välissä. Niin. Noin 44 minuuttia, niin se pamahtaa. Joo, mutta jotenkin ne on ehkä mun päässä mennyt yhdeksi FX-muusiksi. Tässähän se on sitten niinku, se on vähän niinku enemmän buddy cop-elokuva, mutta tässähän se on niinku vaan poliisi, joka tutkii näitä murhia. Ja vasta niinku ihan lopussa ne niinku tapaa edes toisensa sitten tällä. Joo, ja siinähän ne sekoilee eka, että onko toinen nyt kuollut ja ei, ja tapaako ne ollenkaan. Niin kuin. Mä en edes muistanut, että ne olisi tavannut ollenkaan tässä, että olisiko mutta kyllä niillä sitten oli se tapaaminen tässä. Joo, siis tämähän on tosiaan niin... Mä en ole nähnyt näitä silloin sen 90-luvun alun television. En minäkään. Voi olla, että mä oon ehkä kattonut tämän VHS, mikä on hyllyissä ollut vaikka kuinka ja kauan, mutta niin kuin, ei mitään muistikuvaa. Mutta tosiaan nyt oli tää Arrovi-videon tää tämmönen tupla Blu-ray Special Edition. Mä tuossa unboxailin ja näytinkin vähän kaikkea mitä siellä sisällä on, mutta täällä on tämmönen vihkonen. Onko se jotain tarrojakin ollut? Vihkonen on, joo. En ole lukenut esseitä, aloitin vähän tuossa eilen lukemaan ja täällä oli sisällä näitä tarroja. Joo, siis se jotain tosiaan, niin elokuvan budjettihan oli siis 10 miljoonaa ja tää teki 26, eli siis kyllä tää nyt aika hyvin. Joo. Että siis ei nyt ainakaan miinukselle jää. Joo, ja siis kyllähän se aina on sen merkki sitten se, että niin kun, jos tulee jatko-osa, niin varmasti siellä Orion tuotantoyhtiö on ollut ihan tyytyväinen tämän menestyksen. Eli jos siellä joku ei tiedä, niin Orionhan tuotti merkittäviä filmejä kyllä. Just Terminaattorin ja Robocopin ja mikäs se kolmas vielä oli siitä? Platoonia. Platoonia. Oli, ja siis on muitakin paljon kyllä. Siis Orioni oli yhdessä vaiheessa aika ikoninen. Se oli aika ikoninen ja sitä johdettiin vähän eri tavalla kuin tommosia isompia studioita. Näin mä joskus katsoin YouTubesta joku Orion dokumentti ja siihen sitten selitettiin, että siis nehän oli niinku, siis suuria elokuvafaneja ennen kuin ne tuotantopamputet. Niitä halusi tehdä niinku hyviä elokuvia, ei niinkään ajatellut lompakon kautta asioita. Sitäkin, mutta niinku, siis ne pääasiassa oli siinä, niinku, että halusi nähdä semmosia, niinku, mitä he itse halusivat nähdä. Jotain tämmöistä. Jep. Ainakin jos mä perustaisin leffayhtiön, mä perustaisin ihan samoilla. Mielellään. Tässä on vielä tää Reversible Sleeve. Tässähän on nämä samat kansitaiteet kuin missä näissä VHS. Joo, tää oli siis Blu-ray ja ihan ok Blu-ray kyllä. Ja tässä on sikana extra. Tässä oli taas... Hyvät äänet tässä oli. Äänet oli tosi hyvät. Mä katsoin... Taustalla väliin. Mä olin ihan, että vittu taas tää talo alkaa tekemään omia ääniä tässä. Mutta ei saatana, tuli hän taas. Dolby Digital. Joo, mä katsoin näitä extroja tossa ennen kuin sä tulit. Tai siis tossa aamulla katsoin. Niin totta kai siellä oli taas tää elokuva-analyysi. Se selitti sitä, että niinku, kuka nämä FX, nämä erikoistehosta, että ne on jotain niin kuin, tiedätkö, niin kuin, piilotettua homoseksuaalista. Aha, oliko? Ei vittu, voiko olla tämä niin totta, että mitä vittu näitä on? Ei ollut, siinä oli ihan asiallinen. Mun mielestä ei ollut mitään semmoista tässä. Joo, mutta siis tähän se tarina saanut ideansa ilmeisesti siitä, että tunti ukko on pyydetty oikeasti niin kuin valtioviroille tekee vähän semmoista erikoisempaa läppää. Niin, tekee jotain. Niin. Ei oikein tarkkaan tiedetä mitä, mutta niin kuin, siinä on joku pieni tosikaiku, mutta niin kuin, okei, jos joku tietää, niin pistä ihmisen kommentteihin. Kyllä. Mä ehkä annan tälle FX1, niin sanotaan, että vahva 3 tähteä. Mä annan 3,5 tähteä ja vahvan sellaisen. Kyllä mä tykkäsin. Tämä oli oikeasti viihdyttävä elokuva ja sitten soundtrack oli hyvä. Niin. Mutta mä sanoin, mutta niinku, ja kuvaukset oli hyvä ja sitten tässä on aina semmoinen
kun mennään elokuvan maailmaan, ja etenkin tässä, että tässä on semmoinen veriefektiäijä, niin jotenkin sydäntä lämmittää. Se on aina näitä ei ole koskaan liikaa. Ei tosiaan. Yleensä tämmöisiä elokuvien kulissien takana, vaikka ei tässä nyt kauheasti olla, mutta niin kuin, kuitenkin, että se liittyy siihen vähän niin kuin filmin tekemiseen. Kyllä. Ja hei, se unohtui sanoa, että tässähän oli toi musiikin tekijä, oli toi Bill Conti. Kyllä, joo, kyllä. Rockin mies, kyllä. Joo, Rockin musiikin tekijä. Mutta multa 3, sulta 3,5. Ja, kyllä. Mä vielä sen verran perustelen omaa arvosanaa. Kyllä se voisi olla sen 3,5 arvona, mutta mulla on vielä tuoreessa muistissa se, että me alettiin Lonkiskuun näitä 3,5. Kyllä se nyt parempi on kuin tää, niin sen takia mä en nyt voi antaa sitä. Joo, okei. Mutta joo. Ei tää nyt niin. Nämä on niin eri aikakausia ja niin eri leffoja. Niin, eikä tää nyt loppujen lopuksi niin kauhean vakavaa. Joo, ei mä... Sitten 5 vuotta myöhemmin tuli FX2 murhatilauksesta taas tosiaan. Niin. Ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin Richard Franklin. Eli se on ohjannut semmoisen kuin Psycho 2 ja sitten myös sen australialaisen elokuvan Road Games, jossa näyttelee Jamie Lee Curtis ja Stacy Keach. Eli semmoinen aika action-orientoitunut äijä. Ja tosiaan... Puoli vuotta sitten me katsottiin se Psycho 2. Niin oli, joo. Mutta tässä elokuvassa sitten, tämä on jotenkin hauskalla tavalla, tämä on niin ihan sama juoni tässä. Joo, mutta se on niin kuin niillä rahoilla, mitä siinä ykkösessä hän sai, niin hän on ilmeisesti perustanut lelukaupan. Niin, tai joku semmoinen lelukehittelyfirma. Niin. Joo, sitä ei oikein kauhean selvästi sanota, mutta Rolli ja Tyler tosiaan on jättänyt erikoisteosta hommat ja perustanut leluhomma. Niin, ja sitten nykyisen tyttöystävän ex-mies on poliisi ja hän tarvii apua ja hän on kuullut, että Rolli on tehnyt näitä juttuja aikaisemmin, niin että pyysi apuun ja totta kai hän sitten lähtee avittamaan. Ja siinä hän tulee käymään niin, että se yksi tyyppi kuolee, tai siis se eksän, tai siis sen nykyisen eksä kuolee siinä ja samalla myöskin sarjamurhaaja, ketä ne lähtee siis metsästämään. Hei, selitä Apassi, mitä ne edes yritti tehdä siinä? Siis siinä on se kohta, että ne teki tekotissit sille äijälle, ja sitten metto ne suihkuu, ja mä odotan, että se murhaaja tulee. Niin. Ja sitten, sitten yhtäkkiä se on liikaa savua, ei nähdä, ja sitten joku tappaa sen. Ja siis tää jotenkin nivou... Ja niin selvästi vittu, kun kaikilla oli kuitenkin tiedossa, että sellainen kamerat oli. Ne. Ja miten ne kytät ei mukaan sitä tiennyt. Ja ne alkaa ihan armottomasti lavastamaan. Niin kuin paikalla siinä, että kaikki on näkyvillä. Joo, siis tää jotenkin niin kuin kaikki nivoutuu siihen, että niin kuin ne on Vatikaanista pöllitty. Niin kuin semmosia Michelangelin niitä kolikoita. Niin, semmosia... Sixtusten kappelin niin kuin näitä jotain maalauksia sitten Okei, no siis... Ja mafia siis on palkannut kytät hoitamaan niin kuin ne kolikot itselleen. Ja niiden piti vaientaa se. Vähän, tai kaikki jotenkin hirveän... Miksi se piti tehdä niin kuin vitun monimutkaisen kuvion kautta? En mä tajua. Koska kaikki muu menee sitten ihan helvetin suoraviivaisesti tässä. Niin miksi ne valitsi sen, että ne niin kuin tappaa sen poliisin nimenomaan tässä äärettömän monimutkaisessa operaatiossa, tiedätkö, että ne olisi voinut varmaan tehdä sen ihan koska vaan. Näin ollen ne niin kuin sekoitti sitten tämän FX-miehen myös tähän. No, sitä aletaan sitten jahtaan tässä. Ja se mikä tässä on hauskaa, että toi Brian Dennehy taas tulee niin kuin... Ihan samaan aikaan. Lähes minuutelleen. Tässä se tulee kohdassa 44 minuuttia. Tässä se tulee 43 minuuttia. Me oikein katsottiin. Mutta Brian Dennehy tulee ja nyt niillä on paljon enemmän tämmöistä yhteistä kemiaa tässä. Että... Joo, ja se on vähän silleen, että se pyytää Brian Dennehyltä apua. Joo. Se, että Brian Dennehy tuossa ykkösessä vähän niin kuin ajautuu tähän juttuun, niin tässä niin kuin, niillä on jo kuviot niin kuin selvät. Joo. Ja sitten tässä on enemmän just tämmöistä vähän buddy cop henkeä. No siis tässä on enemmän sitä. Niin. Ja tämä on yleensäkin niin kuin, mun mielestä, en mä voi sanoa, että tämä on mikään niin kuin, tiedätkö, niin kuin hardcore rikoselokuva, mikään Robocopin vastaan niin kuin väkivaltateos, mutta niin kuin selvästi tämä FS2 on tehty vähän nuoremmalle yleisölle ja vähän semmoinen niin kuin kevyemmällä otteella. Teekö, huomaa, että tässä on enemmän just tämmöisen Beverly Hills Cop-meininkiä. Kyllä, ja sitten muun muassa vähän kyllä kumarretaan tämmöisenkin leffaan päin kuin vittu yksin kotona. Siinä on se. Joo, siinä on parikin kohtaa. Se on se supermarkettikohtaus, missä semmoinen äijä jahtaa niitä supermarketissa. Se käyttää kaikkia niin kuin ansoja sitä vastaan ja näin. Joo, ja se mikä huomattiin siinä kanssa, että niinku siellä lopussa kun se huusi ihan selvästi lipsynkky, niin kuin, että fuck. Niin, god damn. Eikö se damn oli dupattu yli se yksi kirosana, niin se on niin ilmiselvä. Kyllä.
Eli tehty vähän nuoremmalle yleensä. Joo, ja vähemmän kiroilua ja sitten verta käytännössä ei ollut kuin se yhdessä kohtaa. Siinä alussa, kun se tosiaan se suihkumurha tapahtuu, niin se oli oikeastaan aina. Niin. Mä veikkaan, että tää on niinku R-rating-elokuva, Jenkeissä siis K-16. Sitten ne on varmaan niinku jälkituotannossa tehnyt. Joo, hei, niinku, otetaan pois, että me saadaan tää niinku tehtyä niinku nuoren. Mutta ei tää sitä tarkoita, että tää on niinku paska-elokuva. Ei. Vaan niinku, tää on vähän eri henkinen, vähän kevythenkisempi ja sit niinku ehkä vähän humoristisempi. Niin lopussahan se meni niin saatana hassutteluksi, että alkoi se pikkasen järsyttämään jopa. Niin. Että... Joo, ja siis niinku, tässä on niinku ehkä se, ainakin mikä mulla oli niinku muistuu 90-luvulta, kun on viimeksi nähnyt, että tässä on se robotti, mikä imitoi liikkeitä, tiiäksä, niin sitten se oli tappelukohtaus. Se oli itse asiassa ihan hauska, kun se töi niitä jalkoja ja se jalat potkasi sitä yhtä äijää ja tällä. Mutta tässä lopussa se menee niin älyttömästi, kun se ilmeisesti pystyy helikopteriakin ajaa. Se vitun nukke. Joo. Ja mistä vitusta se sai kaikki ne pommit? Niin? Siellä on ihan vitusti pommeja. Niin? Kuuluuko nämä siis se järjesti semmoisen kunnon Vietnam-sodan niin siellä vitun takapihalla. Niin. Kuuluuko nämä tosiaan niin erikoistehoisten miehen, niin kuin, tiedätkö, niin kuin... kun ne vittu räjäytteli niin kuin ikkunoita. Ja... Sitten paitsi se on lelutehtaita. Niin. No, okei, ehkä ne ei varmaan tätä kannata näin ehkä tarkasti miettiä, mutta niin kuin, vähän niin kuin humoristisempi versio tästä, eikä tämäkään nyt mikään vakava ollut. Ihan ok. Niin ja sitten tässä saatiin vähän semmoinen vihaisempi Brian Dennehy, kun hänen tyttöystävänsä sitten tapetaan tässä. Joo, siis, se olisi voinut varmaan ihan, tiedätkö, niin kuin jos tämä killeille on suunniteltu, ihan hyvin voi jättää koko kohtauksen pois, missä se kuolee. Kukaan ei olisi huomannut mitään eroa tässä. Niin kuin. Ja koko hahmo olisi jättänyt pois, no, niin kuin, joka oli tässä leffassa ehkä 10 minuuttia. Oli se siinä missä tärkeää, että se onkin niitä tietoja. Niin. Mutta se kohtaus, missä se kuolee, ja sitten sen niin kuin jälkipyykki siellä baarissa. Jos se olisi leikannut pois, niin ei sitä olisi huomannut sen puuttamista tällä. Mutta joo, no sanotaan... No, vahva... Vitun kova soundtrack tässäkin oli. Niin, ja tässähän oli tehnyt toi Lalo Schifrin. Eli mies muun muassa Dirty Harryen takaa. Dirty Harry ja Bullet ja siis Enter the Dragon, ihan saakelin klassikkoja. Ja Mission Impossible niin, saattaa olla tunnetuin häneltä sitten. Kyllä. Hyvä soundtrack molemmissa ja näin, mutta ehdottomasti tämä ensimmäinen on helposti parempi kyllä. Kyllä toi käppi on itse asiassa aika iso. Mutta no tälle mä noin vahva on 3 tähteä, niin mä annan no sano sä ensin. Mä annan Solid 2. No, okei. Okay. Eli mä en saa enempää, koska tää meni semmoiseksi hassutteluksi. Ja sitten huomaa, että tää tosiaan oli niinku nuoremmille suunnattu. Mutta kyllähän mä tämän kanssa viihdyin, mutta kun ton käppi on ihan järjetön tohon ykköseen. Mä annan tälle heikko 3 tähteä ja siis ne mun pisteet johtuu siitä, että siis tässä oli tämmöisiä niin nostalgiakohtauksia tuli mieleen. Just se pellerobotti ja sitten se... Lopun Vatikanin kolikot. Niin, siis se kolehtihomma ja tällä, että niinku sen jossain syystä mä en muistan ehkä paremmin ton, mutta ei kumpikaan näistä ei ole mun mielestä klassikoita, eikä tää olekaan niin hyvä kuin tää ensimmäinen. Siis ykkönen voi laskea, että se on eräänlainen kulttielokuva, mutta kakkonen ei ole. Enää siis tää on ottanut sen verran, ja sitten tuossa oli budjettia 16 miljoonaa ja se teki 21. Niin. Eli... Jotenkin tuntuu, että ne on tehnyt ihan samanlaisen juonen. Jotenkin tuntuu, että ne olisi voinut ehkä miettiä vähän enemmän, että mikälainen jatko-osa voisi olla. Ja tässä se, mikä ehkä on, puuttuu tuosta kakkosesta, että tässä on paljon vähemmän näitä erikoistehosten juttuja. Että siinä on vaan se pellehomma. Mutta niin olihan tässä tällaisia hassutteluja, että kun se oli sen tyttöystävänsä kanssa syömässä, niin se sytytti sormen tulee. Ja, mutta ja sitten ehkä enemmän oli näitä MacGyver-efektejä, mutta varsinaisia erikoistehosten juttuja ei tässä kyllä ollut kauheasti. Siitä kanssa miinasta kyllä. Mutta joo, eiköhän me olla done näiden kanssa, niin kerro sä sieltä sitten meille, että mitä sinä oot mieltä FX ja oletko sinä nähnyt näitä killinä televisiossa? Ja ehdottomasti kommenttia alle. Yes.